meininki. Hyvä. Minne mennä? Laitilla. Pystyisikö siellä ajamaan kesärenkaali jo? Joo, yritetään. Katsotaan mitä pystytään. Joo. Mikäs meininki? Hyvä. Vähän tekniikkareeni. Juu, vähän. Katsotaan, jos pystytään tosta ottaa vaikka startteet, jos siinä on sulanut sen verran. Juu. Oliks tässä startti suoraan niin pohja jääs? Me ei näytetä. Joo. Mennäänkö varikolle? Juu.